Isä, ootko unessa? Lasketko lampaita? Keiju vei taas hampaita, mut ei tuonut lahjoja. Ehkä pelkää aaveita, niit on nyt mun huoneessa. Niit on 20, ei ne usko puhetta. Voi rakkaani, nyt jo viimeinkin avaan sulle oven kellariin. Siellä odottaa monta ystävää, et sä koskaan yksin jää. Nyt on aamu valjennut, tuosta on peili haljennut. Lelut on nyt laskettu, yksikään ei puuttunut. Äitiä en missään näe, voisitko sä selittää, miksi äidin pedissä pala siitä peilistä? Voi rakkaani, nyt jo viimeinkin avaan sulle oven kellariin. Siellä odottaa monta ystävää, et sä koskaan yksin